Tough time for me, I was 14. Ja silloin hän oli niinku 14. I had to learn English. Hänen piti opetella englannin kieltä. All the kids at school make fun of me. Ja kaikki oppilaat niinku pilkkasivat tai pitivät sitä niinku hauskana. They said, did you live in the jungle? Did you live in the treehouse? Että oletko asunut viidakossa tai semmoisessa puutalossa. Niin, tai eikö tarkoita niinku puulatvassa. But it made me strong. I overcame these things, and it was a tough time, but it was a period of learning. Mutta hän oli niinku semmoinen vahva ja se oli semmoista niinku taistelun aikaa, mutta hän selvisi siitä. I went to a Baptist church. I had good friends. Hän meni baptistikirkkoon ja sai hyviä ystäviä sieltä. And then I went to university and I studied Spanish and IT. Ja sitten hän meni yliopistoon ja opiskeli espanjan kieltä ja tietotekniikkaa. I got a job for a Finnish company. Ja sai töitä suomalaisesta yrityksestä. And one day my boss called me and said, we want you to come and live in Finland. Ja eräänä päivänä pomo soitti, että tule ja ryhdy asumaan täällä Suomessa. So I came here. Sitten hän tuli tänne. And it was February. Ja se oli helmikuuta. It was -10 or something. Se oli -10. -10, joo, pakkasta. Ja lunta. I show up at his office. And I said, wow, is it always like this here? Joo, niin sitten kun se pääsi pakkasen ja lumen keskellä toimistossa kysyi, että onko aina täällä tällaista. And my boss said, no, only half the time. Ei koko aikaa, vaan puoli-aikaa. I said, wow, what a change. Että mikä muutos oli sitten. And sadly for me, this was the time that I became separated, let's say, from my walk with God. Ja tämä oli se aika, milloin hänet erotettiin niinku Jumalan työstä seuraamaan. I didn't have a church. Hänellä ei ollut niinku seurakuntaa, että hän on niinku sillä tavalla erillään. I focused on my career. Ja hän niinku keskittyi siihen uraan. And all the things that I wanted to do, I wanted to travel, I wanted to follow my own way. Että hän halusi tehdä kaikenlaista ja matkustaa ja seurata niinku omaa tietänsä. And then I fell into slavery to sin. Ja sitten hän joutui niinku synnin orjaksi. And did things that are shameful to even mention. Ja teki asioita, mitä on häpeällistä edes mainita. But if people ask me, I say, yeah, I'm a Christian, yeah, I believe. Mutta ihmiset kysyivät häneltä, että hän on uskovainen ja hän uskoo, on kristitty ja uskoo. But I wasn't exactly living holy. Mutta ei elänyt niinku pyhitettyä elämää. And I knew this. Ja tiesin sen. And God showed me this. Ja Jumala näytti sen minulle. In many periods of my life. Monissa kohdissa elämää, niin monta kertaa elämää. Once I was driving a car. Kun kerran ajoin autoa. And I fell asleep at the wheel. Ja nukahdin rattiin. And I was about to crash. Ja meinas niinku tulla kolari. And this big light flashed in the mirror. Ja iso valo välähti niinku jossain niinku peilissä. It woke me up. Se herätti hänet. I knew I had to turn left. Tiesi, että hänen pitää kääntyä vasemmalle. I had energy. I was, wow, left, turn left, now. Joo, että käänny nyt vasemmalle ja I was awake. Hän heräsi siihen. I looked in the mirror. There was nobody behind me. Että ketään ei ollut kuitenkaan sen takana. Who saved me? Että kuka sanoi ja hänelle, kuka pelasti hänet. Where did this light come from? Että mistä se valo oli tullut. Why? Ja miksi. And now I know. Nyt hän tietää. God had a plan for my life. Että Jumala on suunnitelma hänen elämälleen. Even back then. Jo silloin. So this is just one of the things that happened. Että tämä on vain yksi asia, mitä hänellä on tapahtunut. So in 2012. Ja nyt mennään tuohon, actually before that, sorry. So in 2008. 2008. I started singing samba. Se alkoi opetella laulamaan sambaa. And I did that for 5 years. Ja teki 5 vuotta sitä opettelua. And I have a friend here from the samba school. Täällä on sambassa joku ystävä samba-koulustakin täällä. And I like singing. Ja hän tykkäsi niinku laulamisesta. And I used to think this was great. Ja hän ajatteli, että tämä on hieno asia. And slowly, Ja hitaasti God started showing me.
Jumala kun näyttää, this is not so great. että tää ei olekaan niin hienoa. Why are you doing this? Miksi teet tällaista? Do you really enjoy it? Nautitko siitä? Are you glorifying me or yourself? Aion kirkastaa itseäsi vai minua, siis Jumalaa? And it took time Ja sitten otti aikansa, for me to realize että hän ymmärsi, what I was doing. että mitä hän on tekemässä. But I knew that God was speaking to me, trying to guide me, and He had the timing, and He had the plan. Että hän kyllä tunsi, että Jumala yrittää häntä ohjata nyt ajankäytössä ja tässä suunnitelmassaan. So 3 years ago, Niin 3 vuotta sitten I became unemployed. jouduin employed vai unemployed? Yes. Työttömäksi. Joo. And I went to look for other jobs. Ja alkoi etsiä uutta työtä. And twice, Ja 2 kertaa I came second hän tuli toiseksi. out of many people. Monta ihmistä oli tietenkin. And then I felt this in my heart, like, why? How come? Että miksi tällä tavalla tapahtuu. And then I heard, like, what are you doing? Että sitten kuuli äänet, mitä teet. You're gonna end up getting a job again. Olet niinku taas You're hakemassa gonna töitä. carry on this road. Voisit jatkaa eteenpäin tätä tietä. I want you for me. Ja niinku poispäin Jumalasta. I have a job for you. Että minulla on sinulle tehtävää. I have a lot of work for you. Että minulla on paljon tehtävää sinulle. So I said, okay, I am going to Australia. No hyvä, lähdekin sitten Australiaan. And I'm going to spend 2 months there. Ja olin siellä 2 kuukautta. I'm going to take my Bible. Ja otti Raamatun mukaan. I'm going to read it. Aiko lukea sitä kanssa. And I want to know if God is real. Että hän halusi oikein oppia tuntemaan, että Jumala on todellinen. I want to know what does He want me to do in my life. Ja hän halusi oppia tuntemaan, että mitä Jumala tahtoo hänen tekevän niin Does He have a elämässä. plan for me? Että hänellä on elämä hänelle. One day I was in this island. Ja eräänä päivänä olin siellä saarella. And there was nobody there, just me. Että ei ollut ketään muuta kuin hän yksin. And I was looking around at the trees, at nature, everything. Ja hän katseli ympärinsä luontoa ja kaikkea siellä. And then I concluded, we didn't just evolve. There is a God. Of course there is a God. Ja yhtäkkiä tuli se tulos, että ei tämä vaan ole tästä tyhjästä ilmestynyt, vaan täytyy olla Jumala. But I already knew that anyway. Mutta hän jo tiesi sen tietenkin ennestään. So I'm reading the Bible. Koska hän luki edelleen Raamattua. And I come to a passage. Ja hän tuli I read one verse. ja hän luki erään paikan sieltä. And it said, treat others as you want to be treated. And then he said, help your brother, especially your brother. Help your brother. Että siellä sanotaan, että auttakaa veljenne. When I got to that verse, Kun tulin siihen jakeeseen, I heard a voice. kuulin äänen. And it said, Ja se sanoi, Help your brother. auta veljäsi. I turned around. Ja käännyin I ympäri. thought someone had told me this in my ear. I said, who whispered in my ear? Ja käännyin ympäri ja ajattelin, että kuka kuiskasi korvaani. There was nobody there. Siellä ei ollut Again. ketään. That day I knew, wow, Sinä päivänä tiesin. my sheep hear my voice. Ja minun paimeneni on niin kuin täällä, tämän äänen takana. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Että hän saa kuunnella niin kuin tällaista Jumalan ääntä. Okay, what do I do now? Että mitä sitten minun pitää tehdä? Help me, God, to find my way, my path, your plans for my life. Ja auta Jumala minua, että minä voin niin kuin nähdä sinun suunnitelmasi elämässäni. He did. Ja hän teki sen. In a dramatic way. Dramaattisella tavalla. Yes. I came back from the trip. Tulin takaisin matkalta. Everything started changing. Kaikki oli muuttunut. And I learned that who the Lord loves, He chastens and corrects. Ja huomasin, kuinka hän on niin semmoinen rakastava ja oikeudenmukainen. I was being corrected. Ja häntä niin korjattiin. The sin was leaving my life.
että asioita poistuu hänen elämästään. I started enjoying, hating things that I enjoyed before. Ja aloin vihata semmoisia asioita, mitä ennen oli niin kuin nauttinut niistä. I started having new desires. Hänellä oli niin kuin uusia päätöksiä. But I was still singing samba. Mutta silti hän vielä lauloi sitä sammaa. One day, Eräänä päivänä I had been reading the Bible. luin Raamattua I go to a show. ja menin semmoiseen showhun. I'm singing a song. Ja siellä hän lauloi laulu. And instead of the lyrics, I could hear Galatians 5. Ja sen sanojen sijasta hän kuulikin semmoisen äänen kuin Galatalais 5. And it says, now the works of the flesh are manifest. Ja nyt minä julistan, että joka on 19 to 21. Galatalais 5, hetkinen, 19 viiva 19 to 21. Joo. Että joo. Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, murders, drunkenness, revelings, and as such, of which I tell you before, as I have told you in time, they that do these things shall not inherit the kingdom of God. Okei, äidin. Mutta lihan teot ovat ilmeiset, ja ne ovat haureus, saastaisuus, irkkaus, epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eriseurat, lahto, kateus, juominen, mässäykset ja muut sen kaltaiset, joista teille edeltäpäin sanoin, niin kuin olen ennenkin olen sanonut, että ne, jotka semmoisia harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Then another verse came to my mind. Ja sitten tuli toinenkin mieleen, toinenkin paikka. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Että niinku elämä ja kuolema on niinku kielellä ja vallassa elämä ja kuolema. Joo, kyllä. So I had this thought, what is my tongue proclaiming here? Että hän alkoi ajatella, mitä hänen kielensä sitten julistaa. It's not Bible. Ei ole raamattua. It's not holiness. Ei pyhiä asioita. Is it really the narrow path? Että nyt on se kapea polku. No, it isn't. Ei se ollut sitä. And I knew it. Hän tiesi sen. So what should I do now? Niin mitä nyt pitäisi tehdä? Then I realized that he that covers his sins shall not prosper, but those who confess and forsake shall have mercy. Niin, että peitetty synti ei ole vaan joka syntinsä tunnustaa hylkäessä armo. So I realized I have to quit this sin, samba. Ja hän ymmärsi, että tämä samba ei ole niin oikein. And I did. Ja hän oli tehnyt sitä. Then I heard a voice again. Niin taas tuli ääni. It was quiet and still and gentle. Se oli hiljainen ja kohtelias ääni. And he said, Että älä tee sitä. and I thought, that's my name when I was a kid. Ja se oli niin kuin hänen nimensä, kun hän oli pieni. Who knows that name? Kuka tiesi semmoisen nimen? I've got a clue who might be. Että Jumala tietenkin sinua. Then I started losing friends. Sitten hän alkoi opetella ranskaa. He said, Vedetään ystäviä. friends. Ja alkoi mennä. He said, you just talk about Jesus all the time now. Kun hän puhuu, että ystävät sanoo, että sä puhut Jeesuksesta koko ajan. We've had enough. We don't want to hang around with you anymore. Ei me voida enää olla sun kanssa. Okay. It's okay. Okei, selvä. Shame, but yeah, fine. Että hyvä. People I thought were Christians, they were upset with me suddenly. Ne oli niinku jotenkin pettyneitä häneen jollain lailla. And I realized God is really at work in my life. Ja ne oli huomannut, että Jumala toimii Things are changing, things are changing. kun asiat on muuttunut. So I said, okay, now I go and sing in the church. Ja no hyvä, nyt mä aion laulaa kirkossa tai I like singing, I go singing there. että voisin laulaa jossain. Then God started showing me even more things again. Ja sitten Jumala taas näyttää enemmän asioita hänelle. He says, are you preaching the gospel to all nations? Aiotko saada evankeliumia kansakunnille?
I had a dream about it even. Että mä en ole edes... I had a dream. Hänellä oli niinku unelma. Yes, I was in the beach. Että hän oli jossain rannalla. But I was naked. Mutta hän oli ihan alas. I'm very worried that everybody was going to come and see me naked. Että kohta sieltä tulee paljon ihmisiä näkee hänet niinku alas. And suddenly Jesus came over the waters. Ja yhtäkkiä Jeesus tuli vesien ylissä vetten päälle. He said, preach the gospel to all nations. Ja hän sanoi, että julista evankeliumin kaikille kansoille. And I woke up and I was saying, Jesus, and I woke up and I was wide awake. Ja yhtäkkiä heräsi ja sanoi, että sanoi Jeesus. So, okay, that sounds like a plan. I have something to do now. Hän on hyvä, että tässä on nyt sitten semmoinen suunnitelma, mitä hänen pitäisi tehdä. Then people started telling me, Sitten ihmiset alkoivat sanoa hänelle, you're an evangelist, you have the gift of evangelism. että sinulla on evankelista lahjat. Then I started reading the Bible, says that do the work of an evangelist. Everybody is an evangelist. Että siellä sanotaan, että tehkää evankelisen työ, etteikö kaikki ole niin kuin evangelistoja. So I started telling people, let's go and evangelize, yeah. Ja yritin sanoa ihmistä, että lähdetään evankelioimaan. I go, no, we've got to practice the music, we've got to rehearsal for this now, rehearsal for that. Ja kaikki sanoo, että ei, me nyt joudutaan, että meidän pitää harjoittaa lauluja ja meidän pitää tehdä sitä ja tätä. I started watching videos of preachers. Ja aloin katsoa tämmöisiä videoita, saarnamiesten videoita. And I thought, wow, Ja sanoin, oho, look at this. että katsotaan tällaista. It's amazing. Että se on ihmeellistä. I need to find some preachers in Finland. Että Suomessakin on saarnamiehiä. I started going around the streets looking for preachers. Että hän on ympäri maailmaa mennyt etsiä saarnamiehiä. One day I came across your tent. Ja eräänä päivänä hän tuli teltalle. I saw Sampo there. Näki Sampon siellä. I saw the Jesus bus. Ja näki Jeesus-bussin. He said, I want to go on the Jesus bus. Että hän haluaa mennä siihen Jeesus-bussiin. I went round and gave out gospel tracts. Ja hän meni siellä ympäriinsä ja siellä jaettiin raktaatteja ja tällaista. And I started wondering, why aren't people doing this? Et miksi ihmiset ei tee tällaista? Am I the only one that has realized this? Että olenko ainoa, joka tämän No, it can't be true. Että se ei ole totta varmaankaan. So I went to my church and said, let's go out there. Hän seurakunta sanoi, että mennään ulos, mennään. No, we don't do things like that here, you know. Ja sanoi siellä, että ei me tehdä semmoisia asioita. Invite your friends to come to the service. Että vaan kutsutaan ystäviä tänne kokoukseen. I invited many people. Mutta hän halusi kutsua paljon ihmisiä. They came and went. Ja he tulevat. I said I have to go out in the streets and share the gospel. Että täytyy mennä ulos kadulla ja jakaa evankeliumia. And then I saw the power of God. Ja sitten hän näki Jumalan voiman, at work, joka toimii every day, joka päivä. everywhere you go. Ja mihin vaan mennään. So I want to tell you this, Niin kerron tänään teille, that Jesus is the light of the world. että Jeesus on tämä maailman elämä ja valkeus. And that if you have that light in you, Ja jos teillä on tämä valkeus teissä, you got to put it in somewhere where it's dark, niin pankaa se semmoisen johonkin alustalle ja sinne missä on pimeää. so that it illuminates, Että se valaisee, that it's shared. että se jaetaan. And there's a lot of places you can do that here in Finland, Että täällä Suomessa on paljon paikkaa, missä tätä voi tehdä. here in this town, Tässäkin kaupungissa. now, Ja juuri nyt, today. tänä päivänä. We are all in full-time ministry. Me ollaan kaikki täysipäiväisiä tämmöisiä Jumalan palvelijoita. There are many people waiting to hear this message. Että on paljon ihmisiä tuolla, jotka odottaa, että kuulisi tämän sanoman. Be ready Olkaa valmiina to explain the hope that is in you. Selittämään tämän ikuisen elämän tämän sanat, niin kuin uskon tulon tarkoitukset. You might be the last person that someone is going to have a chance of speaking to. Että te voitte olla viimeinen ihminen, joka jollekin tuolla on tilaisuus kertoa evankeliumia. Are you ready to share the gospel with them? Oletteko valmiit jakamaan evankeliumia heidän kanssansa? Be encouraged. Olkaa rohkealla mielellä. Amen. Amen.